Remo täällä ja tästäkö se taas alkaa? Viikon joukkueet. Niinkö? Toinen video, minkä mä lataan NHL 16, on niin kuin heti tätä viikon joukkuetta. Pitää vähän selitellä tähän enti ensi alkuun. Mut vois toki katsoa tuon jengin. Kai te sitten tajutte, että jos tää olisi ollut NHL 15, niin taas ollut varmaan huonoin viikon joukkue ikinä. Brandon Gaunt, Leon Draisaitl, Oliver Bjornstad. Niin, mä tainnut sanoa nää nimet jo edellisessä videossa. Okei, mut se siitä. Elikkä tämmöttiin äijii täällä näyttää aika hirvittäviltä, mutta ehkä ne pelaajat ei oo nyt oikein pääosassa tässä nyt videossa, koska tää on ensimmäinen viikon joukkue NHL 16, niin pitää vähän selitellä, mitä seuraavan vuoden aikana tulee tapahtumaan. Elikkä NHL 15 nyt pitää siis selitellä tässä, että NHL 15 mä jaksoin 3 vai 2 viimeistä viikkoa lukuun ottamatta tehdä näitä viikon joukkueen videoita joka viikko. Aivan näin. Joka ikinen viikko niitä viimeisiä lukuun ottamatta. Ja tässä voi käydä silleen, että ne voi loppua jo aikaisemmassa vaiheessa. Hyvin todennäköistäkin. Koska mä luulen, että mitä pidemmälle mennään, niin aika varmemmaksi tulee se, että näillä ei ole muuta merkitystä oikein näillä videoilla kuin ne mun pisteet. Koska pitää mainostaa nyt, että on semmonen sivusto kuin Hut Plaza. Ja mä oon sen, tai niiden tyyppien, tai ainakin yhden sieltä yhteisen henkilön kanssa, niin puhunut, tai siis keskustellut sähköpostiviesteillä asioista siellä niin, ja siellä voi olla silleen, että sinne tulee myös näitten erikoiskorttiversioiden arvioidut statsit sinne sivuistolle, mutta niitä on vielä siellä, katsotaan mihin aikoihin. Mä katson, miten toi S muuten menee tosta yli tosta kortista, aika paskaa tuolla pehillä, mutta joka tapauksessa niin se olisi ihanne juttu, koska se säästäisi multa paljon aikaa ja oikeastaan mulle ei jäisi mitään muuta kuin ne pisteet. Ja ne pisteet on jänskät ja kivat. Kuitenkin joka tapauksessa ne on niin, se mun kaava on niin täydellinen, että se on vaan pakko toimia silleen. Mut se on vähän semmonen urbaani kaava, että se ei oikein sovellu tämmöseen, mutta siis esimerkiksi niinku, siis sieltä voi kaavailla vaikka tommosen hommeluksen tietokoneohjelma, mikä vaan laskee ne statsit sinne vaan tolleen noin. Mähän vaan väserän tällä mun graafisella laskimella päivät pitkät täällä, mutta tää ja tekee sen tietokoneohjelmalla ja saa sieltä varmaan paljon tarkempia tuloksia, mutta joka tapauksessa niin voi selittää tästä rakenteesta, että miten tää tulisi menemään nyt, jos mä jatkan näitä perusmeiningillä näitä joukkueita. Elikkä katsotaan tästä noin ruutuun tämä perusdia, niin sanotusti. Yksi perusdia tulee aina videossa, jos ei tule liikaa porukkaa, niin pitää jatkaa vielä toiselle osiolle. Elikkä näin simppeliltä tämä näyttää tänä vuonna kaiken kaikkiaan. Vasemmassa yläkulmassa viikon joukkue 38/1 ja sitten hutliveä 20, throwbackkeja 2. Elikkä te tiedätte, että throwbackit on uusi korttiluokka, mikä on käytännössä semmoinen merkkipaalu, mutta se on nyt jaettu throwbackkeihin ja merkkipaaluihin. Sitten ei ole enää niitä jotain juttuja siellä. Niin ollen, ja niin sit toi iso aukko tossa keskellä niin kuvastaa sitä, mikä voi olla ihan realismia, että tulee epätasaisia statseja, mutta tää näyttää semmoiselta, että plus 1, 2, 3, 4 ja 5 löytyy sieltä. Chloe plus 4 ja kaikki ne plus 5. Sit siellä näkyy noin joukkueet, missä ne on, koska nythän ei voi tehdä omia joukkueita. Niin mun pitää kattoo ne sieltä rosterista sekasin, ettei voi enää niinku järjestellä niitä pelaajia järjestelmällisesti siellä. Siis se meni hirveesti aikaa. Mä koitin sitä, mut ei se vaan onnistunut. Koska tää on suunniteltu vähän huonosti noi pelaajien muokkausjutut tuolla. Et voi esimerkiksi muokata mitään maajoukkue pelaajille, et siirrä sitä johonkin muihin seurajoukkueisiin. Ja sit nuolla oikealla puolella on sitten ne ranking-pisteet, eli FRP ja DRP sitten. Ja oikeastaan mulla on semmoinen taktiikka, millä mä alan katselemaan noita FRP ja DRP. Se on silleen, että katon ne kaksi kokonaisuus, huti ulkopuolella plus nopeus. Ja jos se on yli 170 tai 170 tai sitä ylöspäin, niin sit mä vaan lasken pisteitä. Mutta tää joukkue on vaan niin huono, että ei yksinkertaisesti kukaan pääse siihen lukemaan. Ehkä lähimpänä oli, jos pitäisi niinku ihan selkeästi vaan katsoa pelaajia. Sitten Oliver Björkstrand on varmaankin paras kenttäpelaaja tässä joukkueessa. On täällä muitakin 88-nopeusäijä, kai Puustinen oli. Mut kattoi, niin sillä on niin paljon heikompi laukaus. Tosin näillä on jotain tiettyjä boosteja ja miinuksia voi olla jossain. Eikä niihin sitä, että se ei voi ikinä oikein luottaa missään vaiheessa. Tämä on hakuammuntaa. Joten siinä oli se dia ja siksi noi on
joukkue- ja liigajärjestyksessä noin pelaajat, ei ne ei ole kokonaisuusjärjestyksessä toki, koska kun ne on tossa järjestyksessä, mä pystyn käymään ne nopeammin lävitse sitten aina siellä hutin ulkopuolella. Erittäin taloudellista mulle. Eli siinä on se käytännössä systeemi, että ekaksi ollaan vaan täällä viikon joukkueessa, te tiedätte nämä kortit, pystytte itse katsoa niitä. Eli leikkaus on kronologista videossa. Ja dioja ei tuu sitten enempää kuin näistä sit muista, ehkä muista versioista, niinku throwbackeista, jos jaksaa heittää diaa. Sitten niin voi olla. Ja sitten tietysti ne, jotka on oletuskokoonpanossa vapaisagenteissa, ja niistä tulee joku erikoiskorttiversio ilman, että ne on missään liigassa. Mä dumppaan ne sinne Norjan liigaan, koska ei niitä muuten pysty kattoo tai muokkaamaan. Ei kun kattoo pysty, mutta ei pysty muokkaamaan. Eli aluksi vaan täällä näin. Tämä on nähty, kuultu, todettu, näkemiin. Ja sitten vaan katsotaan ne pelaajat yksitellen siinä. Ja sitten se on siinä. Tapu tapu, goodbye. Näin ollen. Eikös kuulostakin simppeliltä? Mikäs bugi tuo on? Hei. Mihin mun kolmosketju katos? Mahtavaa. Tästä huomaa, että semmosia toimintoja pitää muuten sanoa tähän väliin, että semmosia toimintoja, mitä oli viime vuonna, niin niitähän on nopeutettu, mutta esimerkiksi nämä uudet tulut niinku pelaajamuokkauksien suhteen, niin ne on niinku sitä NHL 15 PS4 tasoa, ne on yhä semmosia suhteellisen hidasta toimintaa, jota aloitetaan täältä, mulla on tuolla noin kaiken kaikkiaan. Muokkaa pelaajaa osioon ja ekaksi otetaan ne korttiluokittain sitten myöhemmin, eli nyt alkaa leikkaus. Rain Chloe sai kunnian olla ensimmäinen throwback-kortti tässä koko pelissä ja koko NHL-sarjan historiassa, mutta se on aika nimellinen, koska nämähän ovat siis about vaan jotain merkkipaljon, mutta ne saa kivat boostit varmaan sen takia, koska ne on saman tien eläkkeellä, joten niistä ei tule enempää kortteja, joten tässä näin näkyy, että 88 on näin hutin ulkopuolella, että voitte ymmärtää vähän paremmin. Ja pisteet 430, eli huonoa. Huonohan tuo on. Simon Gagné. Tämähän on joku hopee vapaa-agenttikortti, se normikortti, mutta siitä tuli tuo throwback-kortti, missä oli vaan plus 5 kaikki helposti. 92 nopeus ja pisteet 442.0 vaikka on huono kunto näin ollen, jotenka pitää varmaan selittää se, että tänä vuonna mä en boostaa enää pelisilmää, kuntoa, aloituksia, aggressiivisuutta, kestävyyttä ja tappelutaitoa, koska joku raja jossain. Mun teoria on se, että ne vaikuttaa, niiden vaikutus kokonaisuuteen on niin vähäinen, että jostain syystä niitä ei ole ikinä varmaan edes boostattukaan, koska mulla on todisteita siitä, että kuntoa ja aloituksia ei boostata, ja sit miksi pelisilmää boostattais. Ja sit fyysisyydessä on paljon semmosia ominaisuuksia, mitkä ei oikein täsmää, nimittäin miksi kestävyyttä boostattaisiin, koska jos ne boostais kestävyyttä, niin se käytännössä minimoisi vielä lisää loukkaantumiskorttien arvoa. Ja sitten miksi ne boostais tappelutaitoa. Mutta aggressiivisuuden voisi olla silleen, että no sitähän voi boostata hyvin, mutta se vaikuttaa kokonaisuuteen yhtä paljon kuin tappelutaitoon. Tulee vaan semmonen fiilis, että what? Jotenka antaa olla. 4-4-2 pistettä on kuitenkin parempi kuin esimerkiksi jollain pääsiäretillä, 87 hutin ulkopuolella. Arvostelkaa, jos teille tulee jotain mieleen, jotain vastaväitteitä mun teorioinnista, mutta näin tämä vuosi alkaa. Ja siinä käytännössä oli ne kaikki hyvät pelaajat, tässä sitten alkaa tämä massa, joka on kaikki sekaisin täällä. Brendan Gaunce, 77. Cale Blake, 56. Luke Harrison, 57. Leon Draisaitl, 75. Oliver Björkstrand, 79. Hayden Fleury, 65. Cameron Hebik, 57. Bryson Martin, 64. Michael Webster, 61. Sitten tultas ekaan maalivahtiin. Ja nyt tulee taas uusi juttu, ainakin tähän paikkaan. Koska mulla ei ole oikeastaan mitään hajua vielä tällä hetkellä, vaikka tuolla Hutplaasan herra niin neuvo mulle, että miten sitä voi käyttää sitä kertoinlaskuria myös maalivahtia, mutta mä en ole vielä sitä ehtinyt tutkia, jotenka mulla ei ole mitään tietoa oikeastaan vieläkään maalivahdeista ollenkaan. Niin mä en boostanut niitä Pattersonia tai sitten Joey McDonaldia, niin en mä aio niitä tässä näyttääkään. Antaa olla, mennään eteenpäin. Ne näkyy viikon joukkue sitten. Ehkä jos myöhemmin sitten selviää se asia tai ne tulee sinne Hutplaasaan, niin sitten saatte selvyyden niille asioille, jos jotain vielä mahdollisesti kiinnostaisi tämmöinen asiakon tynkä.
Mutta mulle maalivahdit on kuitenkin aina ollut jotenkin semmoista pullamössöä, että tulevaisuudessa jotain legendoja tulee tekemään, niin ne on kyllä tulee olemaan hyvin tehtyä ne maalivahtien statsit silleen ikään kuin, mutta mä silleen niin kuin maalivahtien statsit silleen ajattelen, että miten ne vaikuttaisi peliin silloin niin hyvin. Alex Dostie 57. Juuso Puustinen 75. Sam Löfqvist 66. Charles Bertrand 65. Tää on aika jänskä, kato, kun ne jatkaa sillä samalla periaatteella niin kuin ikään kuin, että eurooppalaisille vähintään 75 ja junnuliikalaisille vähintään 70. Jotenka se tulee siihen, että aika lailla moni näistä jämähtää siihen 65-67 tasolle näistä, kun ne pitää nostaa siihen 75. Esimerkiksi Bertrand, mitä on päivitetty sitten NHL, en mä tiedä, 12 statseja, siis oikeesti niin perustatseja, niin se on siis 57 kokonaisuusnormina, sille plus 5 kaikki kokonaisuuteen, niin se nostaa just sen siihen 75. Jotenka tää on sitten lopputulos. Tämmöstä hirveätä massaa tullaan näkemään näillä huonoilla pelaajilla. Sitten tulisi Joey McDonald siihen paikkaan Dell-liigasta, mutta hypätään siitä sen McDonaldin Svenningenin yli Nürnbergin, jossa on Patrick Reimer, joka on kokonaisuudeltaan 75. Lukas P, 72. Yhtä lyhyt kuin aikaisemminkin. Kubalik, 65, niin kuin Bertrand. Tää on tää 75 massa. Hylian Sprunger, 78. Ja viimeisenä Erik Blam, 77. Ja siinä se oli. Se siitä. Tämä oli viikon joukkue 38/1. Elikkä oikeesti vuoden viikon 38, NHL 16 viikon joukkue 1. Siinä on myös aika paljon uudistuksia. Kyllä tää tämmöset sitten lähtee kehittymään tästä, jos lähtee kehittymään, mutta hyvähän se tietysti olisi, jos mä saisin loman tästä kaikesta, niin että vois vaikka tehdä jotain legendoja tai jotain. Se olisi kiva. Ja tässä täällä koko parannus sitten mennäänkään, mutta siinä oli semmonen vinkki, että esimerkiksi Kakne on parempi kuin joku Pasioretti, ja se on 92 nopeus sillä, ja näin oli. Sen huomas ja pystyi laskemaan sieltä kaiken kaikkiaan. Mutta se siitä näkemisiin tältä erää. Olisikohan seuraava matka mestaruuteen sarjan eka osa? Pikkupaa.